Tervetuloa jälleen kerran Digimon World 2003 pariin. Jatketaan taistelua Persiamonia eli Vastemonia, Beastmonia, mikä liian vastaan, sillä on monta nimeä. Rakkailla lapsilla on monta nimeä. Gelman! Vaptosval! Betalgarumonia! Yritetään nyt tämän jakson aikana voittaa toi. Toivon mukaan voitamme. Jahas. Tämän vuoksi tässä kyllä kestää ikuisuus. Se on tommonen ilkeä kaveri, kun se koko ajan muuttaa meidät pieneksi. Field disappear, voi kakka. Älä tapa. Ilman koita kestää. Okei. Supercharge. Valmaa, onkkaa, kakkaa, tolvo. Älä kuole! Voita kestää! Voita kestää! Nouse ylös! Counter attack, yes! Osu! Yes! Entä jos Gilmo voittaakin tämän? Gilmo voi hyvin voittaa tämän taistelun. Yksinään, täysin yksin. Ypä yksin yksinäisyydessään. Mutta muutu taas nyt kuitenkin. German Warp Disaster! Metalgarurumon dää! Bäbäbäbäbä! Terve! Moi taas! Mitä kuuluu? Me on kova kehittymä. Kuole saakeli, miau! Ai! Lopeta! Persiamon! Vastemon! Mikä sinä oot? Counter attack! Ai saakeli, torjuttiin! Oh shit, nyt tulee kuolema. Okei. Minä olen limppu hirmuinen. Onko siellä hirmuinen limppu, etkö en minä? Ei oteta riskejä, koska kuitenkin tämä on niin voimakas, että parempi meidän on nostaa toi timpukka henki saman tien. Kyllä. Ei kannata ottaa riskejä tämän kanssa, ei. No ei. Älä kuole! Counter! Ei sitten. Oh shit! Hei kaveri, hei! Kaveri! Mitä sä oikein meinaat? Counter attack! Ei sitten. Super charge! Yeah! Olemme vähän niinku jumissa! Jumissa, olemme jumissa. Se saa tehdä aina kaksi juttua peräkkäin, se on vähän huono homma. Counter attack, ei sitten. Tehdään Dark Shot. Dark Shot, joo. Dark Shot, kuole emme. Saakeli torjuit sen, mä arvasin sen, mut silti mä yritin ja se tuli huono vaihtoehto. No effect, yes! Et onnistunut siinä. Pam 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 miau! Saakelin kissanainen! Saakeli! Jumaliste saakelin saakeli! Supercharge! Ei hätää, kunhan tämä vain tekisi counterattackin, niin me saatais sitten pieksittyä tuo... The counter attack. Yes! Osu! Älä nyt viin. Hellish killer! Moi taas! Mitä kuuluu? Minä olen Limppu. Limppu de Digidevolved. De Digidevolved. Minä en tiiä, mikä se oikea sana sille on. Mutta minä oon nyt pikkunen akuuma. Joo! Kas sie oot? Onks sie iso akuumon? Oletko? Oletko sie iso akuumon? Minä en ole akuumon! Aijaa, okei, moro! Auuu! Terve taas, minä olen Simpukka hirmuinen! Haista paiska blöllöllö, miau! Mitä? Saakin, nyt tulee turpaa!
vai tuleeko? Ei saakeli, älä viitin. Hei, hei kaveri, hei. Oi, oi, oi. Ja näin jälleen kerran. Mä oon hiivattu sentä. Tämä on yhtä jumittamista. Nyt saakeli, nyt tehdään siihen pyrosfeer. Saakeli, kattokaa kun Kilmo hankkaa sen. Pyrosfeer! Siitä sait saakeli. 182. Boom, boom, boom. Älä luovuta. Nyt counter attack. Ei sitten. Oh shit. Kilmon torjui yhden niistä. Kilmon torjui. Kilmon, sinä olet voimakas. Olette voimakas, Kilmon. Kyllä, minä saan tulla. Minä olen voimakas, Kilmon. Saakeli, me häetä tähän vittää. Kuule, saakeli. Voi hiivatti sentään, kuole jo, miau. Ei ole yhtä reilua, että sä koko ajan inkat täyteen. Eikä se ole reilu, että sinä muutat meistä kokean pienen. Nyt kuole! Ei vieläkään. Saakeli, sinähän laitat vastaan kovasti. Jau, mau, haja, haja, haja. Oi, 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 älä kuole. Älä kuole. Se oli lähellä. Oh shit, se oli lähellä. Counter attack. Noin, joko se kuolee? Voitettiin, saakeli, jes! Sinne meni. Oh yeah. Oh yeah. Mm. Et pärjännyt Gilmonille. Nei, ei! Minun persiamonini ei voi hävitä. Kyllä se nyt vaan voi. Lisa, Teddy! Oho, näyttää siltä, että olemme vähän myöhässä. Rimpola, olen iloinen, että sinä olet ok. Pam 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 pam. Ah, joo, nyt kun me ollaan, nyt meillä on todisteet, niin luovuta, pelimestari. Sinut on pidätetty. Kansainvälinen poliisi on, SAP on pidättänyt sinut, saakeli. Mitä? Lisa ja Nikki ovatkin salapoliiseet, eikö mitään ihmettä? Kyllä, juuri niin. Ja Kate myös. Sori, ettei me kerrottu sinulle aiemmin, mutta... sinun avullasi tämä tapaus on nyt selvitetty. No niin, nyt saakeli. Nyt tehdään jotakin pelimestarille ja hommataan Kurtti takaisin. Jukurtti siis... Peli, eikö siis mestarihuone, pelihuone. Mestarihuone. Uhu! Mitä AOA oikein suunnitteli? Tai mitä, niin, mitä se suunnitteli, saakeli? Hahaha, olette myöhässä. Meidän suunnitelmamme on... Eikö siis sitä ei ole vieläkään tota noin jotenkin sille. Se ei ole mennyt pieleen, se vasta alkaa. Hirveää, tämä on hirvittävää! Voi ei, optinen netti juttu, niin se on otettu ylitse, Mitä? Juuri kuten sanoin. Kaikki tietokoneet, kaikki tietokoneen verkostot kuuluvat AOAlle, ainakin pian. Ja meidän vemmonimme tuhoaa maailman. Mitä? Vemmon, se Digimon, se violetti, se saakeli. Käyttämällä optista nettijuttuputtoa, niin voimme. Eiköhän voi... hän voi niinkö yhdistää minkä tahansa koneen kanssa. Onnekas hiiri varasti Digimunan ja melkein tuhosi hänet, mutta... Ja se voi olla teidän loppunne, eikö se on teidän loppu. Voittaa meidän, Joo, mitäs tehdään? AOA on ottanut ylemmän käden. Ensinnäkin, kerrotaan oikealle elämällä tästä. Ja sitten kun, jos me voidaan leikata optinen nettiverkko pois, niin heidän suunnitelma menee pieleen.
miten me otetaan kontaktia? Moi! Se röhkii. Minulle kerrottiin kerran, että on hätätapaus tämmönen ihme jumperi jossain tuolla pohjoisella sektorilla. Ehkä jos me käytetään sitä, niin me voimme... Niin minä luulen. Ei se toimi, saakeli viekö. Emme voi tietää ennen kuin yritetään, vai mitä Rinkula? Joo, niin justiinsa. Me emme anna AOAn antaa, eikö siis saada viimeistä naurua. Okei, nyt kaikki. Nyt etsitään se saakelin samperi. Sinä odotat täällä siihen asti. No niin, tulepa tähän suuntaan sitten jo. Terve menoa, vankila! Tästähän tulee melko tämmöstä joo. Vakava tilanne. Eihän tää, kaikki vielä menee okoksi. Minä toivon sitä. Minä ihmettelen, että mitähän oikeassa maailmassa tapahtuu. Kusanakin City. Pano. Joo, tämmöstä, että joo. Uutisista päivään, joo. Optinen Network on mennyt ihan offlineksi. Tämä ihme sakeli poliisisappi uskoo, että se on virtuaaliterrorismia on kyseessä ja sitä tällä hetkellä tutkitaan tätä asiaa. Me uskomme, että tässä tulee olemaan ongelmia optisessa tässä nettijutussa. Joo, se on vähän niinku alhaalla. Joo, niin se on. Uskokaa pois vaan. Joo, mie on uutisten lukijakakka. Mitä? Onko Digimonlinakin? Minä aion juuri kirjata sisään, mutta voi hyvä niin aika, saakeli. Jos netti on alhaalla, niin se on iso ongelma Digimonlinelle. Matrixisysteemissähän ei niinku pääse servereihin käsiksi, eikö niin? Sittenhän ei pääse takas sieltä, saakeli viekkö. Joo, luulen, että... Kukahan ihme se on tämän jutun takana oikein? Minä luulen, että ne nappas kaikki AOAsta. Voi hyvänen aika. Oi. Olemme vankina täällä digitaalimaailmassa. Mennäänpä sitten pohjoiselle sektorille nyt. Mutta odota! Miten sä pääset sinne? Ei ole tietä, etkä sinä pääsi sinne submarimonillakaan. Niinkö? Niin. Itse asiassa mä kuulin vartioiden puhuvan siitä vankilassa. Jos sä kysyt Digimonia, niin sä pääset Nord-sektorille. No sitten, sehän on helppoa. Mutta sä tarvit tämän tietämyksen Digiekin kutsuaksesi Digimonin. Ja se on noin harvinainen tavara, joka löytyy vain Amaterasu-serveristä. Okei, sitten mennään Amaterasu-serveriin. Mutta miten me päästään Amaterasuun? Mä luulen, että se on ihan tänä AOA-tyyppejä se Amaterasu. Nyt kun sinä mainitsit. Mutta odota, miten AOA pääsi sitten tänne? Niin, sotilaat Pyhäkkokaupungissa. Ehkä he tietävät jotain. Minä olen varma, että ne tietää Rimpula! Okei. Minä menen läntiseen sektoriin tutkimaan asiaa. Olen varovainen. Minä menen tutkimaan minä menen tietokoneelle. Okei. Jos sä löydät jotain, niin kerro minulle. Selvä. Jätä minulle se. Sellaista. Kiitos kun katsoitte tämän jakson. Sehän meni ihan... Joo, jotenkin. No eipä sinä oikein ole kommentoitavaa. Taistelu meni miten meni. Mutta... Kilma hakkasi ison kissan ja... Se on ihan hauska juttu. Mutta kuitenkin, oli miten oli. Kiitos kun katsoit ja... Nähdään seuraavassa jaksossa. Joo, nähdään siellä. Joo, nähdään vaan.